Hei lapset, mä oon Bobby Tomaatti ja nyt on vuoros. Mä oon Bobby Tomaatti ja nyt on vuoros. Lari, mitä sä puuhailet? Tuus tänne nyt jo. Mä tuun ihan just. Vau! Mikä toi härveli on? Tää on mun uusi maasturiepi. Mä oon aina halunnut tämmöstä ja nyt mä sen vihdoinkin sain. Vau, oot varmaan iloinen, kun oot saanut noin siistin leikkikalun. Niin mä oonkin. Tai melkein. Melkein. No ku, putu vaan yksi juttu, että olisin tosi iloinen. No mikä? Vaunu. Siis mikä? No asuntovaunu. Se kytkettäis mun maasturiepin perään ja mä voisin lähteä viikonlopuksi villiin luontoon. Ahaa, jos saisit asuntovaunun, niin olisit iloinen. Niin no, ja sitten maastopyörän. Maastopyörän? Ja skootterin. Ahaa. Ja sitten riippuliitimen. Lari, tekisikö kaikki toi roina sut onnelliseksi? Hyvä kysymys. Riittäisköhän se? Tästä meidän kannattaisikin keskustella kunnolla. Hyvä ajatus, Tomaatti! Hä? Hei, ranskan herneet! Hei, Jean-Claude! Terve, Philip! Allo! Allo, monsieur Bobby! Voisimme auttaa! Niinkö? Oui! Kerro, Tomaatti, mistä ranskan herneet tulee? Ranskasta? Oikein! Ja meillä ranskalaisilla on tarina, joka on nyt oikein osuva. Nimeltään Madame Mustika! Madame Mustika? Ootanut nähdä sen. Oliko siinä Jerry Lewis? Ei! Sinä katso nyt elokuva. Sorry. Oli Maria pieni ja suruisa. Yksin hän asui talossaan pullat varsaan. Saapui hövimestarit joka aamu kello 9:00. Ja itkyn he aina kylivät jo kynykseltä. On niin suruinen, suruinen, suruinen vai. Äidin onneton, onneton voi. On niin suruinen, suruinen, suruinen voi. On niin onneton, onneton oi. Hövimestarit nimeltään Bobby ja Larry auttavat rouvaa askareissaan. Tiskasi Bobby ja kuivasi Larry. Madame kujarjesti astioitaan. On niin suruinen, suruinen, suruinen vai? Oi niin onneton, onneton oi. On lautaset vanhat ja halistuneet. Ja kupeista korvat avaisiranneet. On lusikat vaan raivaat pois hukkuneet. On peitsetkin tylsät ja tummentuneet. On kaikkea hienompaa naapureillain, kun heiltä mä kaikista kuvia sain. On kattaus tyylikäymysiltä kuun ja hienoimmat hopeat madame muun. Ja Philip ja hänen sai lavaarin. Ja patani kaunis on serkulla uusin. Hän rukuihin sai loa voimaan ja muusin. Niin kauniita. On niin syrjyinen, syrjyinen, syrjyinen vai. Ai niin onneton, onneton vai. Onneton. Onneton. Onneton on, on, on. Tällaisia olivat kaikki aamut. Tavarat, jotka Madame Mustika jo omisti, eivät tehneet häntä onnelliseksi. Hän vain tuijotti murheissaan valokuvia kaihoten tavaroita, joita hänellä ei ollut. Hän oli hyvin onneton Mustika.
Onnimestarit kotivat turhaan lohduttaa. Älkääs nyt, Madame Mustikka. Teillähän on asiat ihan hyvin. Ystäviä, oma koti, paljon ruokaa ja teillä on meidät. Niinpä niin. Ovimestarit yrittivät piristää Mustikkaa, mutta mikään ei auttanut. Mutta kaiken tämän epätoivon keskellä oli pieni toivon pilkähdys, sillä juuri tänä samaisena päivänä Madame Mustikka tulisi oppimaan tärkeän asian. Haluan teetä. Lari, toisitko minulle kupin teetä? Järjestö! Hei, mitä tuolla on? Pyydän, älä sinä seiso, vaan tuo minulle teetä. Lari? Lari? Mitäs tuolla on meneillään? Mikä tuo on? Mitä ihmettä? Voisitko avata oven? Se on iso. Madam, täällä on joku tyyppi nyt. Me päätimme tulla tervehtimään, kun mepä... Nyt tänne muutettiin! Suorastaan onhan tämä miellyttävää, vai mitä? Kun nyt jo tavattiin. Jos hetkineltä aikaa nyt jää, oi neiti te kaunoinen pää. Jos pääsisimme hetkeksi luo, se palkinnon taatusti tuo. Nyt kama keitä saapui. Se on tavaroita täynnä. Saisimmeko me tulla sisään? Niin, no... No johan huomata sen, jo voimme. Et sitä tätä puuttuukin. Ai kyllä, niin totesinkin juuri, että minulla ei ole... En haluaisi teitä nyt loukata, mutten sanomatta voi tätä jättää. On sisustusten asunnon niin karsea, et kaikki täällä suorastaan jo mättää. No onhan mättää. Poika makeitas auttaa. Se kaupan ihme maa on. Ja valikoimiltaan voittamaton. Joten me voisimme teille näyttää, nyt mitä meiltä ostaa voi. Tsekakaa, tsekakaa! Shoppailu jos kiinnostaa. Mitä saa? Meillä kaikki onnistuu. Niin onnistuu. Siis mitä tahansa. Rahalla! Ja jos puuttuu sulta pakastin tai ihanisten puserin tai raittin ilman puhallin tai appiaisen kartonin tai liha liemi tiiniste tai kojon enää koriste tai tonnikala maku tai sukelta ja puku. Tsuidaa, tsuidaa, sukelletaan, tsuidaa, sukella, tsuidaa! Come on! Kuumiletkuverrat on! Meillä on! Tai alpiruusupuu! Löytyy juu! Navan lämmitin! Varmaankin! Mut jos sä tahdot marakassit, taikka vesäpaperikussit, taikka monenlaiset vihdit, vaikka seuraan vaalitimet, sekä superminitimet, kaikki hillanviskutimet, suuren joulukuvalehden, taikka uuden bensikäyden! Benji, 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 osta hei Benji! Come on! Eikä tähän tää kaikki nyt jää, koska ei vieläkään loppunut tää. On kuvat, nä sanoisko kivat. Niiden kamat ei kuitenkaan omat. Onnea voipi nyt ostaa, tavaroista sen vain saa. Joten, jos minä ostan tavaroita, tulenko sitten iloiseksi? Mä en usko, että se on noin. Mutta kyllä se on! Ei varmana ole! Kyllä se on! Ei kuule ole! No kyllä se on! On onni iso ostaa!
kai kokeilla mä voin jo. No niin, sitä pitää. Voi ei. Onni sua kaupassa ottaan, tavaroista sen vaan out. Ja niin he lähtivät kohti kämäkkeidästä. Matkalla Madame Mustika pysähtyi katselemaan jotakin. Hän näki pienen tytön juhlimassa syntymäpäivä perheensä kanssa. Mutta he näyttivät hyvin köyhiltä. Heillä ei ollut hienoa puunlatvataloa, vaan he asuivat maantasalla. Ja syntymäpäivän ruokana oli kaurapuuro ja pieni pala omenapiiraka. On varmaan kurja olla noin köyhä, Madame Mustika ajatteli. Mutta sitten pikkutyttö teki jotakin, mikä hämmästytti Madame suuresti. Olen kiitollinen, kovin onnellinen. Mulla vanhemmat on sekä piiran palanen. Koti pieninkin on sekä pihaverraton. Siksi olen... Madame Mustika oli ämentynyt. Pikkutytöllä oli niin vähän. Ja silti hän oli onnellinen. Se sai Madame miettiliäksi. Madame. Valtakuntanne odottaa. No se sitten. Koska nyt... Oli aika shoppailla! Sanoa, että kämäkkeidas oli jokaisen myyntimiehen unelmien täyttymys. Tämä näky sai Madame Mustikan tuntemaan huimausta. Minä tunnen huimausta. Ja ihmekös tuo? No niin, Madame. Shoppailemisiin. Madame Mustika tunsi olevansa onneensa kykyloilla. Juuri tätä kaikkea hän oli aina toivonut. Hän löysi juuri samanlaisen astiaston kuin Monsieur Lagula ja kiltävät pöytähupeat aivan kuin Madame de Mulla. Sitten hän löysi samanlaisen padan kuin hänen serkulan. Ja rukujakin oli kamakeidos pullolan. Puhumattakaan ypeistä sovakalustoista ja ylellistä flanellipyjamista. Ja aivan pian, Madame Mustika oli kerännyt kaikki hänen valokuvissa näkemänsä tavarat. Hän oli täyttänyt jo 10 ostoskärryä, mutta eihän se vielä riittänyt. Hän halusi lisää. Madame, voisimme toimittaa tavarat kotiin sillä välin kun shoppailette. Aikaa säästyy ja kuljetus on puoli ilmainen. Hyvä on, sopihan se. Onkohan se nyt kovin hyvä ajatus? Katsokaa! Ilmastointilaitteita! Sitten hän osti marakasit ja vessapaperipussit sekä monenlaiset pidit sekä surround-värdistimet. Ja pian Madame Mustikan ostoskärryt täyttivät käytävät, parkkipaikan ja tien hänen kotinsa asti. No, eiköhän tämä jo riitä. Mitä jos lähdettäis kotia kohti?
On vielä paljon tavaraa, mitä en ole nähnyt. Ei käy. En lähde ennen kuin minulla on kaikki, mitä tarvitaan onnellisuuteen. Isä, katso! Just tämmönen telkkarissa erikoisvarusteltu leikkijuna, jossa on oikeat vilkkuvaut ja tuuttuut vilkkuvaut. Kun just tämän haluaisin, saaks mä? Oho, se on kyllä hieno, mutta myös kamalan kallis. Meillä ei nyt taida olla varaa tuohon. Haluaisitko jotain muuta? Vaikkapa pallon. Siihen meillä on varaa. Mitä sanot? Okei, pallo olisi kiva. Voitais heitellä sitä puistossa tänään. Totta kai, poju. Olen kiitollinen, että kanssasi saan olla yhdessä vaan. Vielä pallonkin mä sain. Hauskaa yhdessä on, olet isä verraton. Siitä olen kiitollinen. No jopas! Madame Mystica oli aivan ymmällään. Miksi tuo pikkupoika on iloinen, vaikka ei saanut mitä eniten halusi? Ja miksi hän itse ollut iloinen, vaikka saikin kaiken, mitä halusi? Ah, madamma, täältä löytyy vielä vaikka mitä kivaa ostettavaa. Leipägrillejä. Juuri sillä hetkellä Madame Mystican päässä syntyi perustavanlaatuinen oivallus. Minä en tarvitse leipägrillejä. Niin, no, ette te suinkaan tarvitse leipägrilliä, ette tosiaankaan. Kukapa sitä muka tarvitsisi, mutta tiedämme molemmat, että te tahdotte leipägrillin. Ei kun en tahdo, mutta taidan vihdoin tietää, mitä kyllä tahdon. Mitä? Haluan sitä, mitä tuolla pikkupojalla on. Ja mitä sillä pikkuisella ompupiirras tytällä oli? Mitä se on? Hyvän mielen. Mikä? Hyvän mielen. Heillä molemmilla oli hyvä mieli. Onko teillä sitä myytävänä? Pelkäänpä. Se on tainnut loppua. Kaikki alkoi valjetaan madamelle. Ehkä ei hyvän mieltä voi ostaa kaupasta. Lapset olivat kai oikeassa. Ehkä hyvä mieli onkin. Kiitollinen mieli. Olen ollut tosi typerä. Minulla on aina ollut niin kovin paljon. Turvallinen koti. Paljon herkkuja. Hyviä ystäviä. Mutta halusin vain koko lisää. Ei enää. Madame Mustika on nyt uusi mustika, joka on kiitollinen siitä, mitä hänellä jo on. Kuinka ihana perhonen. Palloni! Se on niin pullollaan roinaa, ettei puu pysy enää pystyssä. Kuljetukset on pysäytettävä ennen kuin on myöhäistä. Äkkiä, Lari! Hyppää kyytiin! Eikö tää kulje yhtään kovempaa?
kirja. Hei. Olipa täpärällä. Te pojat voitte mennä. No ainakin talonne säilyi. Hopsis. Piirasta. Sitten Bobi sanoi, että hyppäs kyytiin ja hyppäs sen kyytiin, mutta kärryin. Niin, olihan se kieltämättä hyvin surullista, että Madame Mystican täällä oli ajonnut yhdeksi pieniksi pyytikyiksi. Mitä? Ähkärien, hövimestareiden ja uusien ystäviensä työllä, Madame tiesi kaiken kääntyvän vielä hyväksi. Ja mikä tärkeintä? Tämä kerran niin syrullinen mystika tunsi syrtä kiitollisuutta kaikesta, mitä hänellä oli. Ja ensimmäisen kerran, pitkin aikoihin, hän tunsi olevansa onnellinen. Niin hyvän mielen saan, kunhan muistan vaan, et paljon mulla on, suotta oisin onneton. Olen kiitollinen, että oivalsin mä sen, paljostani kiittää mä saan. Paljostani kiittää mä saan. Taas on Larin hullunkurisen laulun aika, siis aika, jolloin Lari laulaa meille hullunkurisen laulun. Joten kuunnellaan siis Larin hullunkurista laulua. Vesipuhveli lauluu. Kaikilla meistä on vesipuhveli, eikä se oo mikään kirahveli. Se mistä saapui tiedä en, mut kaikilla silti on sellainen ou. Puhvelin vein kauppaaniin, portin pieniin juttuikin ja kompastuisen tomaattiin, mut kaikilla silti... Lopeta heti paikalla! Mitä luulet tekeväsi? Et voi väittää, että kaikilla on vesipuhveli, kun kaikilla ei ole vesipuhvelia! Kohta kaikki soittavat ja kysyvät, missä minun vesipuhvelini on? Miksei minulla ole vesipuhvelia? Oletko sinä varautunut siihen? No enpä usko, joten lopeta tuo hölmäily! Tämä oli siis Larin hullunkurinen laulu. Ensi kerralla Lari laulaa. Kaikilla meistä on kengurunpoikainen, eikä se oo mikään alamittainen. Se mistä saa muistaa.